Local man found dead. Liikus nyt. Noin. Aha, täällä on pudonnut perhana katto sisään. Onko se sikari vielä polttamatta? Vetäis tosta vaan huuleen. Yeah, let's go. Kahvikin kohta juotu. Aha, okei, uusia ulottuvuuksia. Hei, kato, toteemi, hyvä. Mitäs tää sanoo? Mikä se oli? Vaaran toteemi, mitä se sano? Mitä se näytti? Okei, Vendugo hyppää Maikin päälle. Paras olla ihan helvetin varovainen. Onko se Vendugo vai Vendigo? Jostain syystä mä sanon Vendugo koko ajan. Mä aion pitää mun kädet koko ajan kiinni mun jaloissa, kun jos jossain vaiheessa pitää olla paikalla. Nää on niitä kaivosmiehiä. Vaan kaiketi, uskoisin. Eikö tonne voi mennä? What the hell? Onks tää ainoa paikka? Shit. Okei. Okay. Well fuck you too. Kuulinks mä just jotain? Jostakin ihan kuin ois kuulunut joku pieni ääni. Se on lukossa. Hyvää. Hienoa. Mitäs meillä täällä on? Ei mitään, mitä me saatais käyttöön. Sitä sais kokeilla. No fun allowed. Kai me mennään yläkertaan sitten. Tämä hiljaisuus on kyllä oikeasti riipivä. Olisi ollut ihan kiinnostavaa, jos olisi ottanut tähän Heavy Rainista vielä sen ajatusmekaniikan. Heavy Rainissa pystyt milloin tahansa, oliko se painaa R2 vai L2? L2. Niin sä pystyt kuuntelemaan, mitä se sun hahmos ajatteli. Se oli ihan kiinnostava. Tiputtaudu. No ei me oikeastaan muualle voida mennä. Tää on sen yhden lukitun oven takana. Okei, älä pasko jalkojas, please. Dead! Mitäs meillä täällä on? Ei jumalaut, ei jumalkaut! My nigga, kattokaa! Fucking katkaistu haulikko ja ihan sikana patruunoita. Let's go. Resident Evil 4. Damn son. Yes, hyvä. Taskut täyteen vaan. Taskut täyteen, hölmö. Okei, nyt Mike. Mä olin aikaisemmin kritisoinut sun aseenkäsittelytaitoja. Nyt please, tsekkaa, onko siellä patruunoita tällä hetkellä. Katkaise se ja katso, onko se... Ei se kattonut. Ois ottanut lisää noita panoksia. Onhan sulla ollut mitä 4 taskua tässä takissa. Ois sinä riittänyt tilaa. Jee.
Se aukesikin toiseen suuntaan. Okei, minne sitten? Onks tossa sikari vielä? Kyllä. Big Boss. Jii. Okei, niin kuin saataisko me tuo yksi lukittu ovi räjäytettyä nyt auki, kun meillä on tää haulikko, vai miten on? Toi tossa, kato. Jep, no niin. Jumakaan, tässä muuten menis korvat nytte. Oho, mikä ääni. Oho. Okei, nyt Mike, yksi patruuna pois ja pistä uusi tilalle. Please. Oi, susi. Hei, moro. Happy to see me again, huh? Hey. I was hoping I'd run into you again. Oi, oi. Alright. Good boy. Alright, pal. Come with me. Alright. Here's the plan. I happen to see a map of this place, so we're not flying blind. There should be a way through the psychiatric wing that'll take us right outside the mine. Onks tuolla koiralla kaikki kotona? On vähän lasittunut katse. Kato. Mahtava. Nykyään, niinku tää on ihan paras trendi, että peleissä nykyään on koiria niin paljon mukana. Niinku MGS5:ssä on DD, no Ghostissa oli Riley, vaikka se nyt oli yhden tai kahden tehtävää vaan. Ai että. Niinku joo, toi Hunting Ground teki sen vuosia sitten PS2:lla, mutta tää on asia, minkä mä haluan nähdä yleistyvän. Koirakaverit peleissä, ihan loistava. Miettikää, jos me ei oltais oltu ton koiran kavereita, silloin me oltais jouduttu varmaan ampumaan se nytte. Koira, susi, mut you know. Mitäs siellä on? Doggy boy, calm down. Ja ne sanoo, että koirat ei vois kattoo ylös. Hehe. Okei, onks täällä jotain? Wish I could move like you, Wolfie. Stuck on this side. What? Come on, mä ihan kun se näytti ihan kuin sinne olisi voinut mennä. Tää kohtaus voi olla varmaan aika erilainen, jos toi koira ei olisi meidän kaveri. Onks tässä mitään, mitä voi tehdä? Ei? Okei. Okay. Tai no siis täällä on, mutta tossa sivulla. Vedä vipuu! Nimenomaan. Ota se sormi pois liipasimelta, kun teet jotain tollasta oikeesti. Ja nyt se Wendigo jossain. Susi Hukkanen. Based doge. Based. Nyt ei ahista läheskään yhtä paljon kuin tietää, että meillä on koirakaveri. Mitäs täällä? Mitä täällä on? Hyi! Mikäs? No niin, lisää lappuja. Okei, okay. Let's read. Lääkäriraportti, drive, kart, alkuraportti. Aha, puhelin soi taas. Potilaat sijoitettiin Blackwoodin sairaalaan 5 päivää sitten. Tänä aikana olemme suorittaneet useita kokeita, sekä fysiologisia että psykologisia. Tulokset ovat olleet epätavallisia, yleisten lääketieteellisten olettamusten vastaisia. Havaitut oireet, kalpeus, pigmenttihäiriöt, ihossa vakava D-vitamiinin puute. Sosiaaliset ongelmat, keskimääräistä pidempi sopeutumiskausi posttraumaattiseen tapahtumaan. Vuorovaikutus toisten kanssa arvaamatonta, väkivaltaisuutta sairaala-apulaisia kohtaan, 3 pahoinpitelyyritystä, 1 raapimisyritys, oletetut, mutta havaitsematta jääneet oireet, aliravitsemus, keripukki, keskimääräinen painoindeksi oli vain 3% normaalia oletusarvoja pienempi, heidän pitäisi olla kuolleita.
Nää tyypit alkoi muuttua muuten vendikoiksi. Nää kuulostaa nyt siltä. Hemmettiin sitä. Ne on, se on 6 vendikoa listinyt tai niinku vanginnut se jätkä. Niin tota niin... Ne on ollut näitä kaivosjäviä. Hauras heikkous, sääriluun, pohjelu ja olkaluun venymä. Joo, venymä. Kyllä, nämä on muuttu vendikoiksi. Ehdotettu toiminta. Asetetaan tarkkailuun, suostellaan vakavasti lepositeitä. Lisätään sairaala-apulaisten määrää 1-3 tarkkailun vuorokauden ympäri. Olisiko nämä mutaatiot joku, mitä ne halusi nimenomaan niinku piilotella? Että ne ei halunnut antaa ihmisten saada tietää, että mitä helvettiä täällä tapahtuu. Mitäs täällä on tapahtunut? Voi ei. Onks toi sun kaveris? Voi ei. Niitä koiria oli mun mielestä kaksosin. Tää koira taisi olla se, joka yritti purra meitä perhana, se mikä läks meidän perään. Mitä täällä on tapahtunut? Ne oli pitänyt niitä täällä, kun ne alkoi muuttumaan selvästikin. No, se on siellä raapimisjälki. Ja kun niillä kerran on se iskuvoima, ihan älytön. Päästäkää meidät ulos. Näemme nälkää, paleltaa. Saatte vielä maksaa. Lakatkaa tekemästä meille testejä. Jep. Okei. Tota meikäläinen leikkaa session nyt tähän. Jatketaan tästä sitten saman tien ensi kerralla. Homma on fucked. Ja mua oikeasti pelottaa koko ajan, että kohta nurkan takaa tulee jotain ja sitten on henki pois. Mä haluan, että Mike säilyy. Hei, mitä? Miksi tää kääntelee päätä tälle? Rääkoinko tähän mun fucking ohjaime? Jep. Mutta hei, kiitos kun katsoitte. Ja mä veikkaan, että loppu häämöttää. Se, että kuinka hyvä loppu, en yhtään tiedä. Nähdään ensi kerralla. Morjes!